Tervetuloa tälle Jokikeskuksen ja BioCityn virtuaalikierrokselle. Kierros kestää noin 10 minuuttia. Seuraa sovelluksen nuoliohjainta ja navigointipalloja. Näyttöruutujen avulla voit tutustua Turun elinkeinoalueeseen innovaatioihin ja projekteihin. Allekirjoittamalla jätät merkin vierailustasi. Taululla näet ainutlaatuisia asiakkaita tutustumassa kiinteistöissämme ympäri maailmaa. Se on myös loistava paikka CV-kuvan ottamiseksi. Tässä voit kokeilla rohkeasti pienotaitojasi. Oikealla puolella on Data City, tärkeä rakennus IT-innovaatioille Turussa.